Hyvää iltaa, Valkea Vesi, ja hyvää iltaa te, luontoa ja musiikkia rakastava yleisö. Tämän iltainen konsertti poikkeaa edellisvuotisista siinä mielessä, että tänä iltana täällä ei ole ensimmäistäkään puhallinsoitinta, vaan koko ilta tullaan tarjoamaan teille jousisoitinten kerran. Meillä on täällä viulu, jota kuvaillaan soitinten kuningattareksi. Ja sitä meille tänään tulee soittamaan ihana Anna-Liisa Besrodni. Mutta meillä on myös täällä sello, jota kuvaillaan soitinten leijonaksi. Itse leijona kuningas Jan-Erik Gustafsson on paikalla. Minulle jää tämä kuinka sitä nyt kuvailisin. Kuvailisinko sitä karhuksi? Vai niin kuin ranskalaiset sanovat, il faut. Kontrabasso on minun osani. Nämä kaikki nivoo yhteen, Timo Koskinen. Piano-osuudellaan tänä iltana ja lopuksi tulemme tarjoamaan teille trion, jossa viulu, sello ja kontrabasso soivat yhdessä. Iltamme alkaa Jean Sibeliuksen romanssilla numero 2 ja pidemmittä puhetta Anna-Liisa ja Timo, olkaa hyvä. Thank you.
Meille kaikille täällä oli jo tietenkin tuttu Kuikka, joka täällä meitä on aina käynyt tervehtimässä. Hänelle tulee nyt seuralainen Camille Saint-Saënsin Joutsenen mukana. Jan-Erik, ole hyvä. Seuraavaksi saamme kuulla viulua ja selloa yhdessä. Händel Halvorsen on tavallaan sovittanut Händelin passakaljan hieman uuteen uskoon. Siinä on tietenkin se sama toisto, mikä passakaljassa on, mutta kohta kuulette, miten se toimii viulun ja sellon voimin. Thank you.
kisailijaa. Ja seuraavana on vuorossa sitten kontrabasso ja Timo Koskinen. Esitämme teille František Černin Nocturno Intermezzo. Thank you.
Morris Ravel oli jo tässä aikaisemmin esillä. Hän on myös seuraavassa kappaleessaan, joka on Blues. Thank you.
Seuraavaksi Puola ja Italia kohtaavat. Bottesini on ottanut nimiinsä sävellyksen, jonka nimi on Il Mondo Serra. Mutta kun asiaa tarkemmin tutkii, niin kyseessä on, Timo Koskinen osaa sanoa, mikä on. Chopinin etyydi sismolli numero 20. Eli näillä pikku lisäyksillä viulua ja basso nyt tunteilevat Chopin Bottesin. Thank you.
Sen jälkeen Giacomo Rossini tarjoilee sellon ja kontrabasson duo. Osat 2 ja 3. Thank you.
Kiitos teille. Ja illan päättää Müsli V. Jackin trio, jossa on kolme osaa. Allegro, Andante Grazioso sekä Presto. Thank you.
Kiitos paljon ja ihanaa elokuista iltaa ja yötä teille kaikille.